Toki niin kun tulee kova treeni, sitä tää tulee joka tapauksessa olemaan, mutta toi on se ajatus, mikä lopulta on iso syy siihen, että miksi viime kesästä tuli semmonen pettymys kuin mitä se oli. Tosi selkeä kehityskohta nyt tälle kaudelle. Näin se on taas uuden kauden treenit pyörähtäneet käyntiin, että tässä se taas lähtee sitten kohti ensi kesää ja ei kai tässä sen kummempaa kuin että tänään ollaan Jyväskylässä. Vähän tämmönen sateinen keli ja ohjelmassa olisi VK-tonneja, että tervetuloa vlogiin ja tervetuloa kaudelle 2026. Pidin tosiaan kauden jälkeen 2 viikkoa täysin taukoa juoksusta. Siitä sitten semmonen 2 omatoimista sisäänajoviikkoa ja sitten 1 niin kuin ohjelman kanssa tavallaan sisäajoviikkoa. Silleen niin kuin hyvin maltillisesti lähdettiin palaamaan siihen normaaliin juoksuharjoitteluun sitten siitä. Ja nyt sitten on tää viikko tosiaan ollut semmonen ensimmäinen niin kuin kunnon kova viikko. Ja kyllä se, niin kuin, vaikka on ollut niitä sisäänajoviikkoja, niin silti se on niin kuin, kyllä saman tien tuntee jaloissa silleen, että no niin, tätä se treenaaminen taas on, että jalat on vähän silleen juostun tuntuiset, mutta kuitenkin on silleen, kaiken kaikkiaan on tuntunut, että on niin kuin yllättävänkin hyvin tuntuu juoksu silleen kulkevaa ja noi treenit on silleen mennyt, että ihan kyllä kiva ollut kyllä taas päästä treenaamaan. Tässä kohti ennen kovaa treeniä, vähän niin kuin ennen kisaakin, niin koittaa vähän niin kuin varautua silleen henkisesti, että mitä on tulossa, että se on huomannut, että se auttaa vähän, että niin kuin vähän niin kuin makustelee silleen, että joo, kohta se tuntuu vähän pahalta, niin se yleensä sitten helpottaa sitä, että mitä se sitten oikeasti tuntuu. Sanotaan, että semmoisen itelle klassikkotreenin äärellä nyt ollaan, että 2 kertaa 4 kilsaa nyt sitten täällä ja vielä niin kuin klassikkoreitillä täällä Saarijärvellä, että katsotaan, miten se lähtee maistumaan. No niin, hyvä. Ihan hyvältä tuntui. Varsinkin viimeinen 1,5 kilsaa alkoi menee vähän vähän raastamaan. Kuvaan tän. Tätä tää nyt on. Tänään olisi nyt sitten ohjelmassa tupla VK-päivä, että treenit on muuten lähtenyt oikein hyvin käyntiin, mutta VK-juoksemisessa se taso on silleen selkeästi vähän pudonnut. Sen takia mä näen tämmösen tupla VK-päivän nyt silleen aika tärkeänä, että tämän saisi onnistumaan. VK:ssahan se, että se on onnistunut, niin se kontrolli on tosi tärkeässä osassa, että se oikeasti pysyisi siinä se happotaso siinä, niin missä sen haluaa olevan, koska se on se, minkä lopulta niin kehittää sitä VK:tä. Tuommoisessa 5 minuutin vedoissa, niin no, sanotaan tavoite, että se on 2,5 se happolukema korkeintaan, että mieluusti alle. Yksi jäljellä. 3 takana.
sehän onnistui oikeinkin hyvin toi treeni, että laktaatit pysy just alhaalla ja siinä tavoitteissa ja toi oli kiva silleen, että vielä viimeiseen vetoon putosi se laktaatti sitten 1,8, mikä on silleen oikeesti tosi alhainen laktaatti sitten. Ja ei nyt puhuta siitä, että kuinka hitaasti piti juosta, että se pysyy se laktaatti sitten tossa. Vaajakoskelle saavuttu. Täällähän on Vaajakosken kenttä on vähän tämmönen neliskanttisen mallinen, että nuo kurvien alut on tosi jyrkät ja sitten tuossa kurvin keskellä on tosi loivaa, mutta ei nyt näissä nelkuissa nyt haittaa mitään. Palokan kenttä on sulla toinen vaihtoehto, mutta täällä kun on pikkusen tämmönen kostee tää maa, niin yleensä silloin tietää, että Palokan kenttä on vähän liukas. Siis mä olin jo pessy hampaat ja menossa nukkumaan, mutta tuli vaan semmoinen fiilis, että vielä on kyllä kova nälkä, että pakko ottaa vielä vähän iltapalaa lisää sitten, että jaksaa nukkua. No, ehkä se näkyy sitten siinä se, että onhan tänään tullut aika paljon juoksua, mutta tosi hyvä treenipäivä kyllä. Onnistunut setti noita 400 kanssa, että oli silleen niin kuin ehkä jäi tästä päivästä vähän semmoinen fiilis, että pitää nyt nauttia tästä, kun tämmöisenä päivänä, kun on 27 kilsaa juossut ja on niin kuin kaiken kaikkiaan jää semmoinen nimenomaan vahva fiilis niin kuin kaikesta, niin pitää nyt nauttia tästä, koska sen tietää, että jokainen päivä treenikaudella ei tule olemaan tämmöinen, mutta tosi kiva, että nyt sitten oli. Multa on kysytty, että mitä mieltä mä oon tuosta 1500 metrin kansainvälisen tason koventumisesta. Ja tasohan siis todellakin on koventunut. Ja se tuntuu vielä, että se kovenee silleen niin kuin vuosi vuodelta aina. Että se mikä oli edellisenä vuotena tosi kova taso, niin sitten tänä vuonna se on taas sitten vielä paljon kovempi. Et se tuntuu ihan niin kuin hurjalta, miten paljon se menee koko ajan eteenpäin. Ja se on niin kuin ihan semmonen käsittämätön ajatus olisi, vaikka jos mentäisiin vaikka 5 vuotta takaperin ja joku kertoisi silleen, että hei joo, että no paitsi että MM-kisoihin on asetettu niin kova tulosraja kuin 3.33, niin ennen kaikkea se, että 50 tyyppiä on juossut sen rajan. Että se on niinku, se on jotenkin ehkä kuvastaa just sitä, että miten älyttömän kova toi taso on tällä hetkellä globaalisti. Ja se, että mikä sen selittäisi sen suuren tason noston, niin se mitä tätä keskustelua on seurannut, niin itseäni on ärsyttänyt se, että sieltä sitä vedetään vähän mutkia suoriksi siinä silleen, että sanotaan, että joo, että se on nyt niiden uusien kenkien ansiota. Se kuulostaa omaan korvaan ja vähän semmoista katkeralta jopa. Et siis uudet kengät on hyviä ja siis varmasti ne niinku osaltaan siinä niinku vaikuttaa, mutta kyllä tuo tason nosto niin kaiken kaikkiaan, niin kyllä se on monen tekijän summa ja niinku kengät on siinä niinku vaan yksi tekijä, mikä siihen vaikuttaa. Itse näkisin sen ainakin silleen, että yksi semmoinen iso juttu, mikä siinä vaikuttaa, on se, että 1500 metrille tuo harjoittelu on muuttunut aika paljon. Ennen se oli aika yleinen kompo se 800 ja 1500 metriä, kun taas nykyään se on paljon yleisempi kompo se, että on 5000 metriä ja 1500 metriä. Et se on mennyt paljon enemmän semmoiseksi niin kuin, tavallaan kestävyyspohjaiseksi se harjoittelu. Ja kyllähän se niin kuin, siis kieltämättä se vähän turhauttaa se, että kuinka paljon se taso vaan kovenee ja on niin kuin itsellä ihan täys työ koittaa niin kuin pysyä siinä kehityksessä mukana. Et jos jo muutama vuosi sitten mä nousin siihen tasolle, että mä kuulun niihin tyyppeihin, jotka taistelee niistä paikoista arvokisoissa ja sen jälkeen mä oon vielä pystynyt nostamaan omaa tasoani niin kuin selkeästi eteenpäin, mutta se arvokisoihin pääseminen ei helpotu niin kuin yhtään, vaan se oikeastaan menee vaan vaikeammaksi. Toi on semmonen juttu, mikä rakensi semmoista ikävää fiilistä siitä, että se usko omaan tekemiseen alkoi vähän horjumaan. Että esimerkiksi kun leireillä
näkee tyyppejä silleen, että tossa on tyyppejä, jotka on just noin kovaa, ne tekee noin kovaa treeniä, noin kovilla vauhdeilla ja nämä mun omat vauhdit on näin paljon hitaampia tässä treenissä, niin kyllähän siinä tulee semmonen tunne, että mun pitäisi pystyä juoksemaan noin kovaa kuin mitä noikin juoksee. Ja tavallaan siis samaan aikaanhan se on niin kuin myös arvokasta, että mulla on semmonen jonkinlainen käsitys siitä, että mitä se kansainvälinen vaatimustaso on, mutta kyllä toi on se ajatus, mikä lopulta on iso syy siihen, että miksi viime kesästä tuli semmoinen pettymys kuin mitä se oli. Koska viime kaudella siinä harjoituskaudella vedin treenejä läpi kauden oikeastaan silleen, että mä keskityin liikaa siihen, että kuinka kovaa mun pitäisi tässä treenistä juosta, kuin että mikä tämän treenin ihan se tärkein vaikutus ja tarkoitus tällä treenillä on. Että pikkusen liian kireellä pidin ruuvia ja se rupesi sitten niin kuin nakertamaan sitä suorituskykyä sitten lopulta. Ja toi on semmoinen juttu, minkä mä näkisin, että se on niin kuin just tosi selkeä kehityskohta nyt tälle kaudelle. Et edelleen mä näen silleen, että mun pitää pystyä parantamaan niitä mun treenivauhteja ja on ne tietyt vauhdit, mihin mä niin kuin haluan päästä. Mutta tärkeänä on nimenomaan se progressio tässä kauden sisällä, että koittaa vähemmän keskittyä siihen, että mitä vauhteja ne muut juoksee ja koittaa enemmän vaan miettiä sitä, että mikä on itselle se kaikista järkevin toteutus aina mihinkin treeniin. Eilen oli sen tupla VK-päivän jälkeen palauttava päivä. Siinä tuli 2 kevyttä lenkkiä, 10 ja 8. Ja nyt sitten tänään on taas tehopäivä, että juoksen pitkiä ylämäkiä. Aamulla tein vähän tuommoista koordinaatiosysteemiä ja nyt sitten tosiaan tulee pitkät mäet, mutta ehkä niin kuin oleellista tässä treenissä olisi se, että oleellista tässä treenissä olisi se, että sais pidettyä semmoisen hallinnan tunteen tässä, että ei niinku vedetä ihan elämäpelissä. Toki niinku tulee kova treeni, sitä tulee joka tapauksessa olemaan, mutta niinku, ei tässä nyt mitään ennätyksiä tässä treenissä yritetä. Ohjelmassa 20 kertaa 200 metriä ylämäkeä. Yhteistreeniä pitkistä aikaa. Viime vlogissa taisin sanoa sen, että musiikin parissa olisi kiva tehdä enemmän hommia, niin nyt sitten heti pääsee vähän sitten esiintymään livenä. Tää on tulossa siis toi Team Finlandin kick-off viikonloppu ja sinne mua sitten pyydettiin esiintymään, niin mä oon tässä nyt sitten muutaman biisin valmistellut sitä varten ja tässä nyt niin sitten koitetaan treenailla valmiiksi esityskuntoon. Treeniviikko ja ensimmäinen tommonen kovempi 2 viikon treenijakso tuli nyt sitten päätökseen sunnuntai pitkällä lenkillä. Juostiin Oton ja Emilin kanssa 20 kilsaa ja mulle tuli itse asiassa kysymys siitä, että kuinka usein mä teen tommoista pitkää lenkkiä. Ja kevyillä viikolla saattaa just nimenomaan jäädä sitten se sunnuntai pitkä lenkki tekemättä, kun muutenkin vähän vähennetään kilsoja. Mutta yleisesti ottaen harjoituskaudella, niin kyllä se kerran viikossa tulee tehtyä pitkä lenkki. Mutta sitten kun alkaa kisakausi, niin sitten siinä kohti niin kun oikeastaan jää ne pitkät lenkit pois sitten sitä harjoitusohjelmasta. Välillä tulee juostua, mutta niin kun ei ollenkaan silleen viikotasolla mitä sitten harjoituskaudella. Toinen kysymys oli sitten se, että tolleen kun juoksee vielä selkeämmin enemmän kestävyystyyppistä juoksijoiden kanssa, mitä Otto ja Emilkin on, niin löytyykö niiden kanssa sitten yhteisiä vauhteja. Ja kyllä mä sanoisin silleen, että
usein kyllä tuolle kevyille lenkeille, mitä toi pitkä lenkkikin on, niin löytyy kyllä yhteisiä vauhteja. Et sitten ainoastaan niin kuin ehkä leirillä, mitä mä oon huomannut sen, että jos ollaan vaikka vuoristossa, niin siellä mulla itsellä lähtee helposti niin kuin, sykkeet nousemaan kevyillä lenkeillä sen verran herkästi, että sitten joutuu olemaan sen kanssa sen verran tarkkana, että joutuu sitten menemään omaa vauhtia siitä porukan vauhdista. Sitten suunta kohti Pajulahteen, että siellä on nyt tosiaan se kick-off viikonloppu ja mä jään siitä sitten suoraan Pajulahteen omalle leirille sitten 3 viikoksi, että pääsetään semmoiseen hyvään leiriarkeen sitten kiinni. Kausi on polkastu käyntiin ja tästä nyt sitten seuraavassa vlogissa jatketaan täällä Pajulahdessa kauden ensimmäisen harjoitusleiri merkeissä. Ja oikein paljon kiitoksia, kun oot kattonut tänne asti. Paina tykkäys, tilaa kanava, käykää ostamassa merchia. Nähdään ensi vlogissa. Kippari kuittaa. Palaan mieleni menneisiin. Muistan kun nuhosin sinne ja takaisin. Vasta ukkona makaisin, nyt reppu jupisen, viinisirupikset tai katkon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat justusin supisen, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää saa. Pois